Tomi. Jisu. Smakki. Tervetuloa meidän kanavallemme. Jos tota aika lailla löydät pelivideoita, joita tulee aina silloin tällä, kun tulee kuvattu niitä. Ja aika lailla yksinään tällä hetkellä, se on vaikea porukassa yrittää kuvaa niitä. Ja sitten yritetään olla kuitenkin mahdollisimman aktiivisin. Että yrittää aika usein niitä videoita laittaa. Tyyli yrittää maksimissaan yksi video viikkoa kahteen. Meidän jäseniin siis kuuluu minä, Tomi. Minä, Seisu. Ja minä, Martti Kyykäs. Sitten meidän Kube, joka on nyt kuvaamassa, ja Ted, joka on inttipoika. Tosiaan peliehdotuksia voitte jättää tuonne kommentteihin tuonne alas. Niitä odotetaan lämpimästi vastaan, koska aina pitää olla jotain, mitä pystyy pelaamaan. Ja mielellään pelataan semmoista, mitä te haluatte katsoa. Niin, jättäkää tykkäys ja tilatkaa kanavaa ja katsotaan. Kiitos.